Moi! Näin! Aloititko sä? Mä ehdin. Joo, ehdin mäkin. Saada sen. Me pelataan Hunger Gamesia. Yes, bööö! Tätä mä ei ollakaan ennen pelattu toisemme kanssa. Tässä tulee eksoottista. Tulee. Mä sain en saanutkaan. Mä en saanut mitään aloituksesta. Minäkään saanut mitään. Mä oon ihan tällä kujalla. Missä? Mulla on valaistus ihan surkeasti. Minnekohan sä juokset? Mä vaan juoksen tätä spawnia tos, juokse eteenpäin. Miss? Tässä, tänne vaan. Sinne, okei, mä oon tulossa, jes. Joo. Mulla ei yhtään mitään. Ei mulkaan siis. on mul kaksi arrovia, koska mulla on toi archer-kitti, mutta ei mulla muuta. Sillä listitään porukkaa. Täällä on yksi chesti. Nyt miehkä tästä näin. Jotain hyvää. Tuo on hauska. Sähän sit varmaan tiedät, että ei kannata lyödä alussa ketään, koska siinä on speed boosti. Lähtee speedit sinne, sitten tulee aika nopea kuolema, porukka jahtaa. Joo, mä löysin ton puukirveen ja kompassin ja vähän leipää. Mä nyt tarviiks sä ruokaa? Jos sulla on yksi leipää heitti, niin voisin auttaa. Juu, tuosta saat. Tosta. Juu, kiitos. Tarvitaan vähän parempaa kamaa täällä puukirveellä, ei paljon pistellä. No ei kyllä. Testi. Mä löysin, sä saat vaikka tää mun, tuu tänne taloon vaan, sä saat ton mun vanhan, mä löysin puumiäkä. No niin, kiitokset. Ja sieltä mä en tämmöisellä yllällä mitään. Kultakirves, mutta se on yhtä huono kuin mikä sulla tällä hetkellä on, niin se ei sulle paljon mitään tee. Joo, täällä löytyy kaksi puumiekkaa tällä yllällä, mä otin mukaan. Joo, kannattaa ottaa se puumiekka vaan sen kirveen tilalle. Joo. Sitä tuohon. Käy muuten nopea kyykyssä, koska siis mulla on kompassi, niin mä näen tämän lähimmät pelaajat, ellei ne on shiftissä, niin joo. Niin joo, siis okei, joo. Tuota en kyllä tiennyt. Mä en tiedä, että se näyttäisi lähimmän pelaa, mutta tuota kyykykikkaa en tiennyt. Joo joo, siis se on se niinku, että jos pelaat tiimiläisen kanssa, niin tiimiläinen kyykkyy, niin sit näet lähimmän. Vittu mitään kikkoja. Kyllä siis mä oon pelannut täällä aika paljon, mä kyllä tiedän näin. No niin, katsotaan miten käy. Täällä on muuten hyvä, kun täällä on tuota, mitä on viljafarm, niin käytiin kaverin kanssa sille, että nyt saadaan viljaa, niin sieltä ei päässytkään poissa enää. Kyllähän me otin, hävittikö se lumi tuli sinne ja kuoltiin siihen. Jaa. Mä en ole varmaan ikinä kuollut siihen lumeen. Vaikka mä oon jonkun verran kyllä täällä pelannut. Mä löysin sullekin ehkä kamaa, jos sä tarvitset. Katsotaan, joo, mulla on yksi kypärä. No mulla ainoastaan on sulle tommonen parempi kypärä. Eiku hetkinen, mulla oli... Eiku se jäi tänne näin, tossa on sit tommonen. Joo, kiitos. Olepa hyvä. No ei, niin. No toihan oli ovella spiilossa tää chesti. Eiku sitä ei voi klikata, onks sä tosissas? Mitä? Tota yhtä chestiä, mikä tuossa alla ei, niin sitä ei voi klikata. Joo, mä aloitin vaan se heittää se kirve. Sulla on toi X-Man kitti, niin sillä pystyy viskoon. Niin mä sitä ehtinyt vaihtaa. Mä näen nimen tuolla pihalla. Mä oon kyykky. Kineen, katsotaan. Taas, onko sillä kompassi? En mä tiedä, mutta se on 30 blokkia, mennään piäkseen se. Se on tuolla. Joo, no niin. Nyt se kuolee, nyt me tapetaan. Sillä on tiimi. Tää on 2-2. Kyllä me voitetaan. Kyllä me voidaan. Lähtee pakkoon, hei takas tänne. Miksei ihan voi 2v2 tapella? Niin, pellukuri. Otetaan tää ensiksi. Nyt kuule kostassasin, hei lähde pakkoon. No, me saatiin nyt nää erikseen, tai erillään toisista. Ja tuolla lyöksee taas joku toinen mies. Nyt kuule kostassasin, jes hyvä. Sit otetaan tää kans. No niin, nyt kuule tuo, kuka hihuli onkaan, ei näy nimeä vielä. Jasonas näkyy. Jasonas! Perra. Ei mä jumis! Ei! No, ei tarvitse. En mä sun apua tarvitsekaan. Mä jää jummiin tohon hemmetin seittiin. Mä otan tän kivimyökan itselleni, koska mä otan sen oikein. Mä pieksin ton niinku yksi. Joo, siis jatkaa sen verran parempi, että ota ihmeessä. On itseasiassa. Ota tuosta, saat tuommoisen ja tommoisen. No niin, kiitoksia. Ja tuossakin on vielä tommoinen. Tää on paljon. No niin! Näetkö ton beaconin, mikä on tuolla, näkyy tuolla taivaanrajassa? Joo, näen. Mennään sinne tulee supplydroppi. Joo. Ja sen myös, sit kun tulee yö, niin se näkyy myös kompasseihin, vaihtuu toi supplydroppi näkyviin sen sijaan. Joo. Itse mä joskus taisin löytää tuolla se supplydropin luokse. Sitten mä kävin katsoin, niin se oli beaconin, mä katsoin, että mitä nämä asetukset on. Se kun tyyppi tulee tappaa, mutta se muuttuu arkuksi. Täällä on siinä mies. Oli joo, mä oon täällä, mä oon kyykyssä. Tuolla on kaksi tyyppiä. Ne tappelee, mennään mukaan vaan. Me käymme tappaa niitä. Joo, tää on nyt... täällä on jo sikone väkeä. Annetaan niitä tapella toisiansa vastaan. Älä liikaa. Ei kun nyt... Päästöin menemään. Joo, päästetään vaan. Joo, otetaan kamat. Oliksä mitään hyvää? Hei, kivikirves. Mulla on sulle tota... Me saadaan jommalle kummalle aromiakka, mutta ensiksi otetaan tää. Joo. Teamers! Hei, tää jättää, vaikka se on. Miksi se koittaa? Mä oon tulossa! Auta!
Perhana! Pieksessä! Mitä ihme? Hyvä. Täällä taisi olla... Tää näyttää vähän... Hei, tuolla rautamiekka. Varo! Perhana! Älä jää tappana yksi. Mä koitan tulla ottaa... Oi! Ei! En näy. Oliks tää hyvä? Ei! Ei, mäkin kuolin. Se pieksi, mä en päässy auttamaan, mä olin liian kaukana. Joo, ei se mitään. Ei näy. Tää meni hyvin, mutta... Joo. Katsotaan nyt, voidaan, tässä on enää 3 tyyppiä jäljellä, me voidaan jäädä kattoon tää deathmatchi tästä vielä. Joo. Me piestiin ihan huolella alussa, mutta sit tähän... Jep! Alkos... Tuo oli kyllä meillä sieltä onnistuneempia matseja tähän mennessä. Mä voin vaan kuvitella, minkälaisia sun ei onnistuneet on. No, vähän kehenompia kyllä. Sillä, hei, kato, tuolla on pellaa, sillä on asena joku kivinen kirves, mulla on niinku tyyli... Mikä olisi, joku kultainen miekka tai joku vastaavasti. Se pieksee, mutta silti onko mulla armorit. Siis mä sanotaan vaan, että ne on erittäin huono. Ne ei ole kovin onnistuneita ollut. Okei. Okay. Tässä nyt ei tässä kauan enää pitäisi mennä tohon deathmatchiin, koska siis niinku... Joo. Pystyks mä aloittamaan DM:n? Mä en pysty aloittamaan DM:n. No joo, 60 sekkaa, sit päästään näkattua, että ketä näistä on paras. No niin. Mä kyllä pistän suomalaiselle murrahani tolle timantti 5000. Katsotaan, miten käy. Että pitäähän nyt kotimaista kannattaa. Pitää. Kato, nyt on timantilla ja Domona ykösellä tappelut. Katsotaan kumpi voittaa. Timantti lähtee paljon. Domona on silloin aika paljon huonommat kamat, niin joo. No sitten. Mitäköhän tää, missä se toinen tyyppi on? Katsotaas. You cannot spectate for... Noni, hetkinen. Se on... Ei se näy. Mitä ihmettä? Kultaan ei näy tuota charcoalia. Se vaan teleporttaa mulle koko ajan tohon... Toiseen. Tässä on joku jekku, mitä mäkään en tiedä tässä spektaamisessa. Mitähän ihmettä. Onkohan se, että se on shift, en mä tiedä, shifti toimiskohan se, ei varmaankaan. En mä usko, koska mulla on kumminkin spektaattoreita, niin... Joo. Hei, nyt mä annan sen nimeä tässä. Hei, joo, nyt ne tappelee kaksin. Joo, Domona ottaa päihin, tuolla on niin paljon paremmat. Ei kun siis ei. Hei, Charcoalilla! Joo, siis sitten mä sekoitin, siis nimenomaan tarkoitin, että Charcoal ottaa päihin. Joo. Hei, ne, mulla on lagas ja ne katos. Ei kun aivan, joo, koska siis ne teleportti, ne meidän DM. Jaa. Mä oletin niinku, että mut teleportattais samalla, kun se alkaa, mut ei näköjään. Domona juoksee ja Charcoal hyppii. Joo, mitä? Mun rahat on Domonan puolella. No, ja joo, nyt... Domona sille, että get back here! Se juoksee friisiin. Tää oli... ei sentään. Täällä on joku taktiikka, mut se kyllä ottaa osumaan. Ei tossa ole mitään järkeä, että se juoksee pakoon, niin se kuolee ihan varmasti kohta. Noni! Tässä on nykyään tämmönen teksti. Mä en ees oo huomannut, että tässä on tää voittoteksti. Tää on tullut jossain lähipäivityksessä. Mut joo, tää oli kyllä ihan nice game. Joo, tää meni kyllä ihan hyvin. Otetaanko toinen? Otetaan vaan, mutta otetaan nyt tää niinku erilliseksi osaksi, niin sä voit heittää tähän lopetushöpinät, jos sua haluu huvittaa. Joo, mä mennään tonne loppuun vähäksi aikaa, mä käytän pari säätöä. Joo. Ei mene kuin pari minuuttia. Hetkinen. Mut elikä siis joo. Jos et joo. Joo. Kiitos kaikille, ketkä katsoitte, toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte videosta, muistakaa panna tykkäsnappia ja pilata meidän kummatkin kanavat. Mun Glyffin kanava on ainakin mun kanavan kuvauksessa ja uskon, että toisinpäin myös. Yes, että, toisinpäin kyllä. Joo, me nähdään seuraavan osan parissa, että siihen saakka se olisi. Moi moi! Moi. Moro.